Mutta lähdetään nyt tähän kolmanteen osaan tätä vastuullisuus-webinaarisarjaa. Ja me ollaan aikaisemmin siis puhuttu siitä, että mitä vastuullisuus on kuluttajakaupassa. Tuohon kyseiseen kappaleeseen liittyy erityisesti se, että pohdittiin oman liiketoiminnan ekosysteemiä ja arvoketjua, minkälaisia rajapintoja siellä meidän kaikessa liiketoiminnassa mahdollisimman laveasti katsottuna on liittyen tähän vastuullisuuteen. Ja kakkosjaksossa viime kerralla me katsottiin sitä, että miten vastuullisuustoimia voi arvioida tai mitata sitten, kun päästään pidemmälle niissä omissa toimissa. Sen osana esiteltiin muun muassa tämä meidän tässä projektissa tätä playbookia varten tekemä tämmöinen vastuullisuuskriteeristö, 50 kohdan vastuullisuuskriteeristö, joka pohjautui pariin eri sertifiointistandardiin, ja niiden kautta ehdotettiin, että ainakin vähintään voisi miettiä sitä omaa liiketoimintaa, ja sitten siellä ihan viimeisenä työkaluna oli tämä niin sanottu materialiteettianalyysi, materiality analysis, jonka tarkoituksena oli antaa työkaluja sit siihen priorisointiin ja päätösten tekoon, jota erityisesti nyt tässä kolmosjaksossa eli strategiavaiheessa tehdään. Ja lyhyenä kertauksena Playbook siis on Sustainability Playbook for Commerce SMEs, ja ajatuksena on se, että tämä auttaisi nimenomaan kaupan alan ja kuluttajakaupan yrityksiä miettimään sitä vastuullisuutta osana omaa liiketoimintaa, nimenomaan integroimaan sitä omaan liiketoimintaansa, ei luomaan mitään sellaista erillistä siiloutunutta vastuullisuusstrategiaa, vaan integroimaan se siihen toimintaan ja tuomaan se siihen varsinaisen liiketoiminnan osaksi. Ja me jatketaan tämä on 6 kappaleeseen jakautunut. Me nyt puhutaan tänään strategiasta, seuraavalla kerralla konkreettista toimenpiteistä, toimenpiteiden ottamisesta, 5 kerralla markkinoinnista ja siitä, että kuinka voisi valjastaa viestinnästä, kuinka voitaisiin valjastaa tämä vastuullisuus sitten aidoksi kilpailueduksi. Ja lopulta sitten 6. vaiheessa puhutaan siitä, että miten voidaan ehkä innovaatioiden kautta luoda uudenlaisia transformatiivisia liiketoimintamalleja, jotka ovat ihan sieltä ytimeltään vastuullisia. Ja tällainen edetään. Nämä tosiaan löytyy, työkalut löytyy, kuten Venni tuossa totesi, niin muistan vielä, missä mun hiiri on tuolla. Laitan vielä tuohon chattiinkin linkiksi, eli experiencecommerce.fi/playbook. Pääsette siitä suoraan selailemaan tätä playbookia kaikkine videoineen ja muineen, mitä siellä on sisällä. Ja sitten vielä kautta sustainability, niin sieltä pääsette lataamaan noi kaikki PDF-nä ja samoin Excel-sheettinä tämän meidän ESG-kriteeristön, vastuullisuuskriteeristön sekä sitten workbook, Canvas workbookit PowerPoint-formaatissa, jota voisit omassa firmassa toteuttaa. Mutta ei kerrota tämän enempää siitä, että mistä on kyse. Kuitenkin vielä palautan mieleen sen, että nyt kun me lähdetään puhumaan tästä strategiasta, niin 2 keskeistä asiaa, mihin kannattaa palata, on siellä ykkösjaksossa puhuttu arvoketju, eli mitä ajatuksia tuli siitä, kun mietitte omassa yrityksessänne tätä koko arvoketjua ja sen erilaisia yhteyksiä ja liittymäkohtia vastuullisuuteen. Oleellista on, että te pystytte sieltä nostamaan ne keskeisimmät vastuullisuushuomiot, mitkä asiat tuntuvat siltä, että näillä on kaikista isoin impakti teidän bisneksessä. Ja nostaa ne tähän strategiakeskusteluun pöytään. Ja ajatuksena oli, että täältä jo nostettiin siihen viime kerran materiality-analyysiin, eli tämmöiseen arvoanalyysiin keskeisimpiä asioita. Ja samoin nostettiin siitä vastuullisuuskriteeristöstä keskeisimpiä asioita. Eli tämän työn ajatuksena oli, että te oman yrityksenne vastuullisuuden
mahdollisuuksista ja epäkohdista, muodostatte tämmöisen arvoanalyysin sen suhteen, että kuinka suuri arvo tällä kyseisellä vastuullisuusaiheella on teidän asiakkaille ja toisaalta teidän liiketoiminnalle. Ja tämä toimii nyt yhtenä hyvänä lähtökohtana tässä 3. kappaleessa, kun tehdään sitten niitä lopullisia strategisia päätöksiä. Ne asiat, jotka luo suuresti arvoa asiakkaille ja meidän liiketoiminnalle, niin on hyvin luonnollista, että niihin panostetaan ja niitä valitaan meidän strategisiksi painopistealueiksi. Toisaalta se, että jokin asia ei luo suoranaista arvoa liiketoiminnalle tai asiakkaille, mutta se on esimerkiksi aihealue, jonka todellinen impakti maailmalle on todella suuri, niin on ymmärrettävä, että se voidaan silti omistaja- tai muista arvolähtökohdista priorisoida strategiseksi, koska me vaan koetaan, että se on maailmalle tärkeä. Kati kysyy, että löytyykö Playbookin kanvaspohjia suomeksi jostain. Ei löydy valitettavasti. Kaikki on rakennettu englanniksi, koko Playbook sekä nämä kanvaspohjat. Asiaa palloteltiin ja käsiteltiin tosi paljon. Sen takia me pidetään nyt nämä vastuullisuuswebinaarit suomen kielellä, että saadaan myös tämä suomenkielistä ohjeistusta ja suomenkielistä tukea tämän kokonaisuuden läpiviemiseen, mutta ajatuksena oli se, että nämä on kuitenkin ensisijaisesti tarkoitettu myös niille yrityksille, jotka pyrkivät kansainvälistymään, ja näillä yrityksillä on ehkä hyvä tehdä näitä asioita englanniksi. Heillä on ehkä englanninkielisiä avainhenkilöitä monella yrityksellä, ja sitten toisaalta tämä vastuullisuuden käsitteistö ja terminologia on tosi vahvasti englanninkielistä. Ja siihen ehkä törmätään taas kerran tässäkin webinaarissa. Mä tuun käyttää vähän fingelskaa joissain kohdissa tahtomattani juuri sen kautta, että tosi paljon tästä käsitteistöstä on englanninkielistä. Mutta pyritään siis tällä webinaarisarjalla myöskin tukemaan sitä suomenkielistä käyttöönottoa tällä kokonaisuudella. Mutta siis nyt puhutaan strategiasta ja erityisesti siitä, että miten vastuullisuutta voisi linjata vastuullisuustavoitteita ja tekemistä voisi linjata yhdensuuntaiseksi strategian kanssa. Tämä kappale saa voimansa ja pohjansa vahvasti, kuten mainitsin tuosta materialiteettianalyysistä. Olennaisuusanalyysi taitaa olla nyt taas, jos koetaan hakea tällä niitä suomenkielisiä sanoja, olennaisuusanalyysistä. Ja nyt mitä tämä kappale sisältää? Tämä sisältää ensinnäkin pohdintaa vähän siitä, että mikä on meidän missio ja visio. Yrityksellä todennäköisesti on tällaiset jo määritelty, sellaisilla yrityksillä, jotka lähtee näitä asioita pohtimaan, niin ottaa se missio ja visio ja lähteä pohtimaan, että miten nämä meidän ihan olemassaolon kulmakivet, joilla me ollaan määritelty oma tarkoituksemme, miten ne linjautuvat vastuullisuuden ja vastuullisuuden tarpeiden kanssa. Sitten nostetaan pohdintaan se, että millä tavalla meidän asiakkaat kokevat vastuullisuuden ja minkälaiset arvot meidän asiakkailla on suhteessa vastuullisuuteen. Tästä puhuttiin jo ensimmäisessä jaksossa ja siellä oli esimerkiksi linkattu Kaupan liiton kuluttajakysely viime syksyltä, joka oli tehty muistaakseni 13 000 haastattelun perusteella. Tosi hyvä, pitkä analyysi. Suosittelen ehdottomasti tutustumaan siihen. Varsinkin jos olette semmoisen niin kuin massabisneksessä, että teillä tavallaan kaikki ihmiset on teidän asiakkaita, niin sitä paremmin se osuu teille. Mutta mä esittelen tässä myöskin esimerkiksi yhden hyvän Sitran työkalun kohta, johon kannattaa tutustua, ja sitten haastatella niitä omia asiakkaita. Se on tässä, me ollaan monen yrityksen kanssa tehty ihan hands-on tätä vastuullisuustyötä, ja tähän törmätään enemmän ja enemmän, että meillä on mututuntumaa siitä, että mitä meidän asiakkaat ajattelee tästä vastuullisuusaiheesta, mutta harvalla sitten on sitä konkreettista tietoa, niin muistakaa myös siihen käyttää vähän paukkuja, että otatte selvää. No sitten tässä on esiteltynä vähän inspiraation lähteeksi
muutamia näkökulmia siihen, että minkälaisia tämmöisiä rakennuspalikoita vastuullisuuden osalta voisi olla käytettävissä, minkälaisia niin kuin business-mallin osasia, josta me voitaisiin vähän omaa Lego-taloamme rakentaa. Esittelen niitä lyhyesti. Sitten ehdotetaan, että määritellään oikeasti se, että mikä on meidän kunnianhimon taso, kuinka vastuullisia me halutaan olla. Halutaanko me vaan tehdä se, mikä on ikään kuin se vähimmäisvaatimus meidän toimialalla, joko regulaation tai asiakkaiden vaatimusten osalta, vai ollaanko me kunnianhimoisempia. Ja sitten strategia on lopulta aina päätösten tekemistä ja myöskin aivan yhtä paljon kuin tämmöisten niin kuin priorisointien ja valintapäätösten tekemistä, myöskin ei-päätösten tekemistä. PK-yritys pystyy tekemään kuitenkin aina rajallisen määrän asioita, ja jossain kohtaa pitää päättää, että mitä me sitten tehdään ja mitä me ei tehdä. Mutta kun lähdetään tästä mission ja vision yhdensuuntaistamisesta vastuullisuuden kanssa, niin yksi mun mielestä hyvä tällainen fraasi, mikä on jäänyt monesta eri tutkimuksesta ja kartoituksesta mieleen, on tämmöinen ajatus kuin from sustainability to purpose, eli vastuullisuudesta, olisiko oikea termi, vastuullisuudesta merkityksellisyyteen. Tässä voi olla jonkun vastuullisuusaktivistin tai vastuullisuusasiantuntijan näkökulmasta sellainen pieni ajatusvirhe, että tavallaan korvataan vastuullisuusajattelu merkityksellisyydellä, joka saattaa kadottaa myös jotain osia siitä vastuullisuudesta, mikä sinällään pitää paikkansa. Mutta tämä missiohan on sitä, että miksi meidän firma on olemassa, miksi tämä yritys on olemassa, minkä asian tämä yritys ratkaisee meidän asiakkaiden elämässä. Ja jos tätä merkityksellisyyttä, tätä purpose-driven agendaa, jos sitä muokataan vielä askel syvällisemmäksi, eli pyritään hakemaan tällainen taas finglismiä, miten me pyrimme olemaan force of good in the world, miten me pyrimme olemaan tämmöinen hyvän lähettiläs maailmassa. Ja kaivetaan sitä missiota vähän syvemmältä, tuodaan siihen vähän lisää kerroksia ja mietitään sitä, että miten me ollaan, kuten Variston, joka puhuu hyvien puolella. Ja siihen hyvien puolella olemiseen hyvin usein tänä päivänä liittyy ne vastuullisuuden aspektit, ja tämä voi tuoda ehkä sen seuraavan kerroksen siihen missioon. Ei pelkästään se, että mikä asia me ratkaistaan meidän asiakkaiden elämässä, vaan mikä asia me ratkaistaan maailmassa. Mitkä on niitä asioita, tuolla oikealla on lista kysymyksiä, mitä voi pohtia, what do you stand for, minkä puolesta tässä maailmassa sä olet, tai onko jotain tämmöisiä yhteiskunnallisia siirtymiä, yhteiskunnallisia murroksia, joita me pyritään edesauttamaan meidän liiketoiminnalla ja sillä meidän missiolla, joilla on positiivisia vastuullisuusimpakteja. Tai toi viimeinen kysymys, what kind of lifestyle values are you promoting? Minkälaista elämistä, minkälaista lifestylea me ylipäänsä edistetään ja markkinoidaan, kun me sitä meidän markkinointityötä tehdään. Onko se lifestyle vastuullinen, onko se kestävä? Onko se niille meidän asiakkaille sosiaalisesti ja henkisesti hyvä lifestyle? Edistääkö se heidän onnellisuuttaan ja millä tavalla se vaikuttaa ympäristöön? Nämä on niitä kysymyksiä, mitä tulee kysyä, ja tästä meillä on tuossa yksi kanvas, jotka mä lopuksi esittelen nämä kaikki kanvakset jälleen kerran, niin tähän liittyen on yksi kanvas, joka tukee tätä keskustelua teidän yrityksessä. Mutta nämä on niitä kysymyksiä, joita voi sen kanvaksen ympärillä esittää. No sitten tästä asiakkaiden ymmärtämisestä. Me ollaan nostettu tähän tämmöinen Sitran raportti. Ja tämä on mun mielestä niin kuin tosi mielenkiintoinen ajatus, että miten me voitaisiin segmentoida meidän asiakkaita suhteessa tuohon vastuullisuuteen. Sitra on tehnyt tämmöisen raportin, jossa on katsottu asiakkaita ylipäänsä ja löydetty sieltä tietynlaisia asiakassegmenttejä. Ja jos niche-bisneksessä, niin voi olla, että
teidän kannattaa jopa itse miettiä sitä omaa segmentointia teidän asiakkaille, mutta mä luulen, että tämä on aika hyvä lähtökohta melkein kenelle tahansa. Eli täällä on jaoteltu tämmöinen unsustainable lifestyle ja sustainable lifestyle, vastuulliset ja ei-vastuulliset elämäntyylit, ja sitten toisaalta se, että onko vastuullisuus jonkinlainen motivaattori siinä päätöksenteossa, ja onko se vastuullisuus vähän niin kuin, että okei, jos mä saan sen, kun mä ostan jotain, niin ei sitä haittaakaan ole. Ja tämä on niinku ihan mielenkiintoinen miettiä, että minkälaisia. Täältä löytyy nämä headstrong traditionalist, joille voisi jopa ajatella, että ei siitä mitään haittaa ole, mutta jollekulle siitä saattaa olla jopa vähän niin kuin haittaa, että se vastuullisuus kuulostaa vähän turhalta hössötykseltä ja jopa negatiivinen asia. Ja sitten on nämä uncompromising eco-warrior, nämä aktivistit tuolla oikeassa yläkulmassa, joille se vastuullisuus on tosi vahva motivaattori. Itse olen tässä Sitran mallissa vähän miettinyt myöskin sitä, että nämä menee vahvasti tässä niin kuin X on Y-janalla nämä asiat. Ja itse esimerkiksi tämmöisenä maalaisena, joka asuu vanhassa isossa talossa ja näin poispäin, niin en ole yhtään varma, että onko mun lifestyle kovin sustainable. Ehkä menen enemmän tänne unsustainablein puolelle, mutta jollain lailla olen tämmöinen niin kuin, kuitenkin koen, että vastuullisuus on mulle iso motivaattori asioissa. Olisiko tämä semmoinen, niin kuin, kuuluisiko tänne vasempaa yläkulmaan sitten tämmöiset niin kuin, ulkokultaiset itsensä pettäjät niin sanotusti sitten esimerkiksi, että tavallaan tahtotila on ja motivaattori vastuullisuudessa on korkealla, mutta se ei sitten aina toteudu optimaalisesti. Tässä nyt vähän itse ironisesti itseäni kampittain, mutta voi olla näin, että ehkä kuuluisin sitten sinne ja pyrin sitten tuonne toiseen suuntaan sieltä. Mutta tämmöistä voisi pohtia, suora linkki tähän löytyy tosiaan täältä materiaalista, eli voitte käydä tuosta niin kuin hypätä suoraan tänne matskuun, ja täältä löytyy tosiaan tällainen study, jota voi lähteä lukemaan. Tämä on ihan suhteellisen perinpohjainen, täällä on vajaa 50 sivua, ja täällä on ihan kuvattu nämä eri tavallaan tämmöiset tunteet ja tunnealueet, jotka liittyy siihen että millä tavalla vastuullisuuteen suhtaudutaan. Tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, jos haluatte sukeltaa nimenomaan siihen, miten asiakkaat suhtautuvat siihen vastuullisuuteen. Täältä löytyy sitten myöskin jokaisesta näistä niin kuin segmentistä, jota Sitra ehdottaa, löytyy kuvaus sitten siitä, että mitä tällä ollaan tarkoitettu tällä kyseisellä segmentillä. Ja joku pyysi tuosta linkkiä, niin tuosta löytyy suora linkki sinne Sitralle tästä kyseisestä aiheesta. Eli te voitte hypätä suoraan näiden ikään kuin sisältöjen ohi ja yli ja mennä niihin Canvas-työkaluihin ja alkaa siellä tekemään asioita. Mutta me ei tuolla Canvasissa esimerkiksi, siellä ei ole nyt huomioitu esimerkiksi tätä asiakkaan analysoimista minään erillisenä Canvaksena. Tämä on semmoista duunia, jolle me ei pystytty tai osattu templateia antaa, mutta on äärimmäisen tärkeää duunia. Ja tässä mä suosittelen nimenomaan tutustuun esimerkiksi tuohon raporttiin, haastattelen niitä meidän asiakkaita, lukeen sitä Kaupan liiton tutkimusta, joka kappaleessa jaettiin ja näin poispäin. Jes. Mä vähän vaihtelen kanssa asentoa, niin pysyy mieli virkeänä. Sitten tässä mennään tähän business-malleihin. Mä sanoin, että näytetään muutamia tämmöisiä building blockeja, Lego-palikoita ikään kuin sille vastuullisille business-malleille, mitä siellä voisi hyödyntää. Nämä on kerätty nyt, tuossa heti seuraavalla sivulta löytyy tämä oikeanpuoleinen akateeminen tutkimus tällaisista
vastuullisen bisnesmallin arkkityypeistä, niin tähän edeltävälle sivulle noista arkkityypeistä on nyt koottu ne palikat, jotka sopii meidän näkökulman mukaan tähän kaupan alaan erityisesti ja mitä voisi itseltänsä kysyä ja pohtia. Eli tavallaan nyt kun me mennään sinne strategisiin päätöksiin voidaan hakea niitä palasia siitä olennaisuusanalyysistä, mutta myöskin me voidaan tässä tunnistaa sellaisia uudenlaisia bisnesmallialueita, joita me ei olla testattu, joita me voitaisiin vielä tuoda myöskin tähän meidän strategiaan ja testaukseen. Ehkä myös vähän jopa liittää vielä jälkikäteen siihen olennaisuusanalyysiin, jos tulee sellainen fiilis, että hei, tämä meidän ajattelusta puuttui. Eli tässä on esimerkiksi erilaisia tämmöisiä palasia, jotka voisivat liittyä siihen, että miten luodaan arvoa jätteistä, on se sitten kiertotalouden tai tämmöisen niin kuin uudelleen huoltamisen ja myyntiin laittamisen kautta, second handin kautta. Tuossa on ajatuksia siitä, että miten voidaan yhdistää puhdasta energiaa tai puhtaita materiaaleja, luonnollisia materiaaleja siihen tuotantoketjuun. Miten voitaisiin keskittyä enemmän siihen käyttöön ja siihen arvoon, jota ne meidän tuotteet luo omistamisen sijaan. Tässä on tämmöisiä niin kuin product as a service-ajatuksia ja sharing platformit, erilaiset lifestyle extensionit ja muut vastaavat. Sitten on tämmöinen, että voidaanko ottaa jonkinlaista stewardship role, eli tämmöistä ikään kuin suunnannäyttäjän roolia markkinassa jollain tavalla pyrkiä jollain lailla promote certain sustainability areas, eli tavallaan niin kuin nostaa tiettyjä aihealueita ihmisten tietoisuuteen, encourage sufficiency, pitäisikö sanoa tällainen niin kuin auttaa ihmisiä olemaan ostamatta kaikkea mahdollisimman paljon, vaan nimenomaan edistää tällaista riittävän kulutuksen määrää kouluttamalla asiakkailla, antamalla huolto-ohjeita, mitä ikinä ja näin poispäin. Eli tällaisia palikoita vielä pohdintaan, että voisiko näistä tulla jotain osa-alueita, jota teidän yritys voisi viedä eteenpäin. Ja tässä on sitten vielä paljon lisää näitä. Niin kuin sanottu, tämä oikeanpuoleinen, niin voi lukea läpi ja vähän hakea, että onko siellä sellaisia, jotka jotenkin osuisivat meille, jota me voitaisiin hyödyntää. Ihan yksinkertaisesti tuolla vaikka lean-prosessit, lean manufacturing, ehkä niin, tavallaan lean logistics, lean warehouse, eli millä tavalla me voitaisiin olla ketterämpiä ja leanimpiä meidän prosesseissa ja sitä kautta vastuullisempia. Mun mielestä tosi hyvä pointti tuli yhdessä yritysryhmän workshopissa, mitä käytiin läpi. Esimerkiksi siellä alkoi yksi yritys pohtia paljon sitä, että varaston kierto ja varastossa seisova tavara on vastuullisuuskysymys myöskin. Koska mitä enemmän sulla seisoo tavaraa varastossa, sitä enemmän sä turhaa lämmität tiloja. Sulla on tavallaan materiaa ja maapallon resursseja kiinnitettynä tuotteisiin, jotka eivät ole varsinaisesti käytössä luomassa arvoa ihmisille, jolloin tavallaan se varaston kierto ja se kaikki siihen liittyvä asia on myöskin vastuullisuuskysymys, mikä oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen näkökulma. En tiedä, onko se matalalla roikkuva hedelmä ihan kaikille oikeasti, mutta varsinkin tietyn tyyppisen liiketoiminnoissa tosi mielenkiintoinen huomio. Eli noista voi hakea taas lisäinspiraatioa. Sitten tuossa on myöskin Sitralta tämmöinen Circular Economy, eli kiertotalouden playbook. Mehän ollaan tässä playbookissa hyvin vahvasti fokusoitu siihen, että me pyritään auttamaan kaupan yritystä tuomaan vastuullisuus osaksi sitä vanhaa tekemistä. Toki me pyritään tuomaan tästä tämmöisiä
palikoita, jolla voidaan myös tuoda sitä osaksi uutta tekemistä, mutta tyypillisesti miettii sitä, että miten vastuullisuus integroidaan vanhaan tekemiseen. Mut kieltämättä, ja varsinkin siellä kuutoskappaleessa mietitään, kun mietitään niitä uusia transformatiivisia liiketoimintamalleja, niin kiertotalous on yksi keskeinen asia. Miten me tuotettaisiin tulevaisuudessa uusia tuotteita ja myytäisiin tuotteita, joita ei ole tarvinnut ikään kuin uusmateriaalituotannon kautta luoda. Ja jos olette siinä ajattelussa ja siinä pohdinnassa, niin täältä löytyy suoraan tämä Sitran Playbook teknologiateollisuuden sivuilta, ja täältä löytyy, mä heitän tonkin tuosta suoraan tuohon chattiin. Täältä löytyy aika syvällisestikin ja paljon materiaalia. Täältä löytyy linkit, useimmissa näissä on joku Exceli tai joku PDF-ohjeistus tai joku Canvas liitettynä, eli näistä linkeistä suoraan kun klikkaatte, niin täällä esimerkiksi oli tiettyjä value case tool, oli for calculating high level business case for circular business models. Toi oli itse asiassa aika laaja, tuossa sanotaan, että 60 minuutissa ton voi työstää, mutta tarkoittaa oikeasti aika intensiivistä työstöä myöskin, että se tarkoittaa sitä, että siihen oikeasti keskitytään, eli siellä on aika laaja tämmöinen Exceli, jota pitää jo vähän tutkia, että pääsee siihen sisälle ja ymmärtää, mistä on kyse, mutta jolla pystyy sitten ihan oikeasti laskemaan ja tekemään hyvin tämmöistä niin kuin tarkkaavaista työtä. Et näen, että tämä on semmoinen ehkä seuraava askel, kun tämän perusvastuullisuustyön on päässyt menee läpi, niin tällä voisit oikeasti lähteä rakentamaan tämmöistä kiertotalouden liiketoimintamallia näillä työkaluilla. Ja toi on se ehkä sitten jokaisen niin kuin itse pohdittava, että missä vaiheessa tämmöinen kiertotalouden pohdinta on relevanttia tai ylipäänsä mahdollista omassa liiketoiminnassa. No sitten meillä oli tämä kunnianhimon asettaminen, ja tässä me ollaan tunnistettu 4 eri tasoa. Ensimmäinen on se, että päätetään, että meidän pitää meet the bar, eli mennä riman yli. Ja rima voi tarkoittaa sitä regulaatioa, vähintään tarkoittaa regulaatiota. Ja todennäköisesti se tarkoittaa myöskin sitä, että se ei häiritse meidän liiketoimintaa, se taso, jolla me vastuullisuutta tehdään. Eli tehdään sitä riittävällä tasolla meidän asiakkaille ja meidän sidosryhmille. Saadaan rahoitusta, työntekijät kokee tekevänsä mielekästä työtä, asiakkaat haluavat ostaa meiltä ja näin poispäin. Luonnollisesti en ehdota, että kukaan asettaa kunnianhimoaan tälle tasolle. Toki, kuten tuossa myöhemmin sit Canvas-työssä ehdotetaan, niin tätä asiaa voi miettiä sen taloudellisen vastuullisuuden näkökulmasta, sosiaalisen vastuullisuuden näkökulmasta ja ympäristövastuullisuuden näkökulmasta. Ja voi olla, että näillä eri osa-alueilla se kunnianhimotaso asetetaan eri tavoin. No sitten se kakkostaso olisi, mitä mä vähintään ehdotan, on se, että pyritään hakemaan vastuullisuus, ymmärtämään vastuullisuuden rajapinnat suhteessa meidän liiketoimintaa ja integroimaan sitä vastuullisuutta osaksi meidän olemassa olevaa liiketoimintaa. Toki jos tämän tekee, niin toi vaihe 3 olisi lähestulkoon hulluutta olla tekemättä, eli pyrkiä löytämään kilpailuetua myöskin sitten niistä toimista, joita on tehty, ja terottaa sieltä se oma tämmöinen vastuullisuuden keihään kärki sitten siitä tekemistä, mitä ollaan tehty. Ja tämä on semmoinen, mikä mun mielestä aika usein itse asiassa, vaikka se on hulluutta jättää tekemään, mutta aika usein itse asiassa moni yritys, joka haluaa tehdä ja tekee tosi tunnollisesti vastuullisuuden eteen duunia, niin tekee ton kakkostason, tekee jonkun sertifikaatin, näkee paljon vaivaa, käyttää energiaa ja resursseja, mutta sitten se jotenkin lässähtää sen asian viestiminen. Sitä ei enää niin kuin teroteta hyväksi asiakasviestiksi. Usein ehkä senkin takia, että vähän jotenkin ei kehdata. Tuntuu siltä, että se menee vähän viherpesun puolelle tai se menee vähän semmoiseksi teennäiseksi ja ikäväksi, mutta sillä vaan pitää löytää oma luonnollinen tapansa.
Ja lähtee taas kerran siitä, että myöskin läpinäkyvyys on vastuullista. Vastuullisuuden ei tarvitse olla se teidän markkinointiviestinnän keskeisin asia, että menette tuolla hyvesignaloimassa, huutamassa kuinka hyviä ja vastuullisia te olette. Mutta se ei ole ainoa tapa kertoa, että me olemme vastuullisia. Se ei tarvitse olla teidän markkinoinnin kärjessä. Se voi silti olla läpinäkyvästi esiteltynä teidän ostopolulla tai osana teidän brändiä, nousematta tällaiseksi keihäänkärjeksi. Ja sitten toi 4. taso, joka voi olla, että joillain varsinkin niin kuin tuoreemmilla vastuullisuuden pohjalle rakennetuilla bisneksillä on jo ikään kuin sisäänrakennettuna tavoitteena on luoda tämmöinen disruptiivinen uudenlainen bisnesmalli vastuullisuuteen. Mutta on hyvin ymmärrettävää, että monella yrityksellä, minkä kanssa mä itsekin teen työtä, niin toi ei ainakaan tässä vaiheessa ole minkäänlainen relevantti kunnianhimon taso. Mutta toisilla taas, ketkä niin kuin tavallaan, joilla on se vastuullisuus siellä ytimessä, niin voi hyvin olla. Palataan tuohon sen kanvaksen kautta. Ja sitten se lopullinen, se varsinainen kova strategiatyö on se, että tunnistetaan ne strategiset prioriteetit. Missä on ne isoimmat positiiviset ja negatiiviset impaktit, mitkä loivat eniten arvoa siellä meidän olennaisuusanalyysissä, ja näiden kautta lähtee sitten pohtimaan sitä, että mitkä on sitten oikeasti niitä, joihin me voidaan, meillä on aikaa ja voidaan priorisoida. Sitten tässä on muutamia ajatuksia siitä, että miten tätä voi sitten implementoida. Ja tämä on osittain sitten myös sitä seuraavan jakson siitä toimenpiteiden ottamisen asiaa, mutta erityisesti se, että kun tämän strategian tekee, niin miten se jalkautetaan. Ja mä erityisesti nostaisin tästä, että miten se jalkautaa meidän organisaatioon. Eli se, mikä on tosi monessa workshopissa huomannut, on se, että moni yritys lopulta hahmottaa, että ne vastuullisuudessa isoimmat impaktit syntyvät niistä päätöksistä, joita henkilöstö tekee tietyissä toimintavaiheissa. Esimerkiksi mitä ostajat tai tuotepäälliköt tai designerit, minkälaisia päätöksiä he tekevät, mitä he odottavat päämiehiltä, minkälaisia tuotevalintoja he tekevät ja materiaalivalintoja, millä tavalla he pyrkivät ohjaamaan sitä arvoketjun alkupäätä. Tai millä tavalla myyjät myyvät asiakkaille, minkälaiset ostopolut meidän verkkokauppaporukka on vaikka rakentanut sinne digitaalisiin kanaviin, tai minkälaisia apuja meidän asiakaspalvelu antaa ihmisen ostopäätöksen tueksi, minkälaista ostamista ja kuluttamista me koulutetaan ja edesautetaan meidän markkinoinnilla. Ja siinä mielessä, kun ne varsinaiset vastuullisuuden jalkauttamisen ja ikään kuin toteuttamisen toimenpiteet tapahtuu noissa rajapinnoissa, niin se strategia, mitä nyt esimerkiksi johto tai joku vastuullisuustyöryhmä tässä tekee, sillä ei ole mitään merkitystä, jos ne päätökset ja ne periaatteet eivät jalkaudu noille ihmisille, jotka ovat siellä asiakasrajapinnoissa ja jotka ovat siellä toimittaja- ja päämiesrajapinnoissa. Ja siinä mielessä tämä jalkauttamisen vaihe on tosi tärkeä osa tätä prosessia ja kokonaisuutta. Ja siinä mielessä myöskin ehdotan, että kun teette tätä duunia, niin teillä olisi näistä sen koko teidän arvoketjun vaiheiden osalta joitain ihmisiä jo mukana, jotta hekin sitoutuvat siihen. Olisi sitä strategista johtoa mukana, olisi sitä arvoketjun alkupäätä ja arvoketjun loppupäätä. Ja ehkä sisäisiä prosesseja edustavia tahoja. Täältä löytyy, niin kuin jo aikaisemmasta tiedätte, niin voitte tutustua näihin videoihin. Täältä löytyy esimerkiksi Finarten kertomus siitä, että miten he ovat pohtineet vastuullisuusstrategiaa ja miten se on niin kuin heillä rakentunut. Ihan mielenkiintoinen story, niin voitte täältä katsella sen sitten myöskin.
Mutta sitten mennään siihen varsinaiseen pihviin, eli näihin kanvaksiin, mitä sitten ihan oikeasti ja konkreettisesti tehdään. Ja muistakaa hei myöskin, että mitä tahansa kysymyksiä teille tässä on saattanut herätä, niin voitte kirjoittaa tuohon chattiin, voidaan keskustella näiden kanvasten jälkeen vähän tarkemmin vielä näistä eri aihealueista ja pyrin vastaan kaikkiin kysymyksiin sitä mukaan kuin pystyn. Kati kysyi, tuletko avaamaan joidenkin todellisten yrityskeissien kautta, miten yksittäiset yritykset ovat vieneet vastuullisuutta osaksi strategiaa. Tässä mä pyrin keskittymään aika paljon tähän tavallaan narratiiviin, että miten tämä nyt tavallaan prosessimaisesti menee, mutta suosittelen ainakin tosiaan tämän Finarten videon katsomaan. Mun mielestä heillä oli mielenkiintoisia pointteja tuossa esimerkiksi sen kautta, että he nostivat erityisesti tätä good livelihood for the people working on the value chain, eli heillä on paljon tuotantoa Intiassa ja heille on tärkeää, että siellä tavallaan ne perheet, jotka tekevät heille näitä mattoja, että heidän lapsille on koulutusta ja siellä on hyvät työolot ja siellä ihan konkreettisesti tunnetaan niitä ihmisiä, jotka siellä niitä töitä tekee ja kaikkea niin kuin tämän tyyppistä. Tuossa videossa on tarkemmin kerrottu siitä. Sitten siihen liittyy nämä niin kuin perinteisten valmistusmetodien pitäminen elossa, eli tavallaan sen vanhan kädentaidon ylläpitäminen on eräänlainen arvo niin kuin heillä. Nämä on niin kuin tavallaan niitä strategisia fokusalueita, niitä asioita, joihin he ovat päättäneet, nämä ovat heille tärkeimpiä. Pitää huolta työntekijöistä, jotka tuottaa näitä tuotteita kolmansissa maissa, pitää vanhat perinteiset käsityötaidot elossa, käyttää kiertotalouden materiaaleja siinä määrin, missä se on mahdollista, ja sitten pyrkiä olemaan mahdollisimman läpinäkyvä sen koko arvoketjun osalta. Ne on käytännössä niin kuin ne päätökset. Varmasti niin kuin kysymyksiä, joihin voisi vaikuttaa vastuullisuuden näkökulmasta, on vielä paljon enemmän, mutta toisaalta se, mikä tässä näkyy, on mun mielestä se, että nämä on myöskin aika laaja asioita, ja noiden alle kytkeytyy paljon pieniä asioita, joiden välillä sit myöskin tehdään sitä priorisointia. Ja sitten myöskin mä muistuttaisin, että siellä ykköskappaleessa löytyy videot siitä, miten Varustelleka, Globe Hope ja oliko Ruohonjuuri kertovat siitä, että miten he katsovat ympäristövastuullisuutta. Ne kannattaa katsoa siitä näkökulmasta, että siinä nämä yritykset kertoo itse asiassa aika syvällisesti nimenomaan siitä, että miten he katsovat strategisesti vastuullisuutta. Mutta erityisesti nämä 3 yritystä kertoo siitä, että mitä heille ympäristövastuullisuus tarkoittaa. Sitten meillä oli siellä Cameratori, Kyrö-Distilleri ja muistanko oikein, että Lunette puhumassa sosiaalisesta vastuullisuudesta. Ja siellä on mun mielestä esimerkiksi ihan niin kuin mielenkiintoisia pointteja on, että Lunette, joka tekee siis kuukautiskuppeja, niin tavallaan heidän liiketoimintansa keskiössä jo sinällään on se, että he ratkaisevat naisten kuukautisten aiheuttamaa jäteongelmaa maailmassa sillä tuotteellaan. Se on ikään kuin siellä sisään rakennettuna asiana. Mutta se, minkä takia mekin pyydettiin heidät puhumaan jostain muusta kuin ympäristövastuullisuudesta, on se, että se tavallaan on jo heidän siinä liiketoiminnan ytimessä. Ja varmasti sille voi tehdä vielä paljon asioita, mutta tavallaan he ovat jo valovuoden edellä muuta naisten niin kuin kuukautisiin liittyvää liiketoimintaa siinä ympäristövastuullisuudessa. Mutta se, minkä ympärillä he tekevät mun nähdäkseni eniten työtä, onkin nimenomaan sosiaalinen vastuu. Ehkä sen takia, että on nähty se, että tavallaan
tämä asia on tehty siinä määrin hyvin, kun se järkevällä tasolla voidaan tehdä, tämä ympäristövastuullisuus, mutta kuukautisiin liittyy todella paljon erilaisia sosiaalisia aspekteja, varsinkin kun katsotaan globaalilla tasolla, että mitä niin kuin siellä voidaan tehdä, miten voidaan poistaa sitä tämmöiseen niin kuin tabuun, jollain tavalla vielä tänäkin päivänä tabuun liittyvää häpeää, taikka miten ratkotaan näitä asioita kolmansissa maissa, muistanko oikein, että se oli YK:n kumppani nykyään Lunette itse asiassa Afrikkaan toimitettavissa kuukautiskupeissa tiettyihin maille, tiettyihin alueille, tekevät siellä tosi paljon duunia ja näin poispäin. He ovat hakeneet sen strategisen kulman sieltä. Ja ehkä nyt sitten vielä niin kuin yhtenä heittona, mä tykkään myöskin esimerkiksi sekä Courage Distillerin että Kameratorin näkökulmista. Kameratori myy siis, huoltaa ja kunnostaa ja myy käytettyjä analogisia kameroita, jolloin taas kerran voidaan ajatella, että heillä on niin kuin aika vahvana asiana on siellä ympäristövastuullisuus, käytettyjä tuotteita myydään. Ja heille vastuullisuudessa iso osa oli se tavallaan se vanhan käsityöperimä, että osataan korjata analogisia kameroita. Se on heille itse asiassa äärimmäisen tärkeä iso asia, että saa koulutettua ihmisiä korjaamaan ja käyttämään analogisia käytettyjä vanhoja kameroita. Samaan aikaan me ollaan heidän kanssa käyty tosi mielenkiintoista keskustelua siitä, että vaikka he ovat käytetyn tavaran bisneksessä, niin jollain tavalla hekin osaltaan ottavat osaa siihen tämmöisen niin kuin materiaalin himoon, semmoisen niin kuin teknologian nälkään, mitä monella miehellä ei joudu omaakin käyttä varmaan siinä kohtaa vähän nostamaan, että tulee semmoinen jännä teknologian himo uusista kivoista, mielenkiintoisista asioista, ja tavallaan he ruokkivat sitä tosi positiivisella tavalla ja käytetyillä tuotteilla, mutta siitä huolimatta he ylläpitävät kuitenkin semmoista kuluttamisen lifestylea sillä, että ihminen voi keräillä analogisia kameroita, ja ehkä se voi sitten näkyä myös muilla elämän alueilla jollain tavalla se, että sä olet tottunut saamaan pieniä endorfiinikiksejä teknologian ostamisesta. En tiedä, onko kaukaa haettua, mutta ihan mielenkiintoinen tämmöinen huomio. No joo, tässä nyt tuli monta tämmöistä tavallaan keissiä. Vastaako se kuinka paljon heidän strategiaan? Vastaa ehkä siinä, että nämä kaikki yritykset ovat joutuneet tekemään päätöksiä. Samoin kuin Courage Distillery, joka on todennut, että ei yksi niin kuin viinafirma voi koko maailman ongelmia parantaa, mutta ehkä meidän pitää keskittyä niihin asioihin, joihin me vaikutetaan, mikä on esimerkiksi alkoholin käyttö. Että onko se alkoholin käyttö vastuullista ja positiivista. Että jos johonkin vaikutetaan, niin pyritään vaikuttamaan sitten siihen, missä se meidän impakti on. Mutta ja nämä ehkä lähtee tavallaan juurikin tästä, että jos ajatellaan nyt vaikka sitä Kyröä, että kun tuohon keskelle, tämä on siis se meidän otetaan tuosta, tässä on nyt esimerkki täyttö. Tässä oli siis meidän esimerkkinä käyttämä firma Little Fin, joka tekee puuleluja, mielikuvitteellinen yritys, mutta saatte siitä vähän niin kuin ajatuksia, että tässä on mielikuvitteellinen firma, joka tekee puuleluja lapsille, miten he voisivat avata tätä asiaa. Mutta jos Kyröllä vaikka kirjoitetaan tuohon heidän niin kuin missioon sisälle, miksi he ovat olemassa. Mä en muista Kyrön mission ulkoa, enkä halua laittaa sanoja heidän suuhun, mutta varmaan se liittyy jollain lailla niin kuin, tai voisi liittyä jollain lailla siihen niin kuin yhteisöllisyyteen, ajan viettämiseen ystävien kanssa ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja tietysti alkoholiin siinä niin kuin ohessa. Niin nyt kun me lähdetään miettimään vastuullisuutta, niin me voidaan lähteä vähän reflektoimaan sitä, että millä tavalla se meidän missio nyt liittyy siihen vastuullisuuteen. Ja tämän vastuullisuuden kautta, niin kuin mä totesin, niin voisiko täältä löytyä niitä tavallaan semmoisia ulottuvuuksia sille, että mikä se meidän purpose, mikä se meidän tarkoitus tässä maailmassa on. Ja tämä ajatus on se, että kirjoitatte keskelle teidän mission, vision, tarkoituksen niin kuin te tällä hetkellä sen koette, mitkä ikinä teidän firmassa onkaan tähän mennessä niin kuin määritelty tuohon asiaan. Sitten tässä lähdetään vasemmalla puolella miettimään sitä, että missä meillä on minkälaisia ympäristöimpakteja meillä on.
Niitähän on nyt käsitelty tässä jo edeltävissä kappaleissa, mutta nyt voi lähteä miettimään tämän mission näkökulmasta. Mitä positiivisia impakteja, ympäristöimpakteja meidän missio tuottaa, minkälaisia negatiivisia impakteja meidän missio tuottaa. Ja sitten siinä ulkokehällä on vielä kysymys, että miten me voitaisiin maksimoida niitä meidän positiivisia ympäristöimpakteja, tai miten me voitaisiin alhaalla minimoida niitä meidän negatiivisia ympäristöimpakteja. Ja sama asia oikealla puolella sosiaalisen vastuullisuuden näkökulmasta. Mitä positiivisia vastuullisuusimpakteja, vaikka nyt sillä alkoholilla ja sillä meidän missiolla edistää niin kuin omalla tavallaan niin kuin alkoholin käyttöä, minkälaisia positiivisia sosiaalisia impakteja siellä on ja minkälaisia negatiivisia sosiaalisia impakteja siellä on. Miten me voidaan tehostaa niitä positiivisia sosiaalisia impakteja, ehkä alkoholin osalta lisätä yhteisöllisyyttä, lisätä sitä alkoholista niin kuin positiivista nauttimista vaikkapa erilaisten drinkkien, reseptien, tämän tyyppisten niin kuin kautta, jossa ehkä se niin kuin, laatu pyrkii korvaamaan määrää. Ja sitten taas niin kuin minimointipuolella, niin miten niitä negatiivisia sosiaalisia impakteja voitaisiin sitten minimoida omalta osaltaan vähän vastaavilla toimenpiteillä. Ja tämä niin kuin antaa teille nyt mielikuvaa siitä vielä uudelleen, hei, kuka me ollaan? Ja mä en ehdota, että teidän pitää muuttaa teidän missiota osana tätä vastuullisuustyötä. Todennäköisesti se ei muutu. Todennäköisemmin te löydätte vielä lisää asioita siitä, mitkä ovat kriittisiä vastuullisuusasioita suhteessa siihen, että minkälainen toimija te olette, mitä te tässä maailmassa ratkaisette. Mutta voi olla tervettä myös reflektoida sitä missiota, että onko meidän missio ja meidän tarkoitus, meidän purpose, onko se oikea vai pitäisikö sen jollain lailla päivittyä, rakentua tai syventyä tämän vastuullisuustyön kautta. Ja tätä voisit myös arvioida. Ja kuten kaikki nämä työkalut, niin tämä työkalu sinällään ei johda teitä mihinkään loogiseen päätökseen, vaan se keskustelu teidän tiimin kanssa on se tärkeä asia. Tämä antaa pohjaa sisäiselle keskustelulle ja pyrkii helpottamaan sitä, ja sitten varsinaiset toimenpiteet ja löydökset tulee sitten teidän keskustelusta. No sitten tämä toinen, ja muistakaa jälleen kerran, kun te menette sinne experiencecommerce.fi kautta playbook, niin suoraan täällä, kun te menette, niin nämä lähtee pyörimään nämä videot, ja tässä esimerkiksi Zeynep kertoo siitä, että laitetaan äänet pois, niin Zeynep kertoo tässä vielä tämän kaiken periaatteessa, mitä minä olen kertonut englanniksi, ja tässä on myöskin näytetään esimerkkinä, kuinka tämä kyseinen kanvas on täytetty tämän meidän mielikuvitteellisen esimerkkifirman osalta. Eli muistakaa, että te voitte täällä myöskin aina palata tuolla sivulla siihen. Ja samoin jos lataatte sen Playbook PDF:n, niin siellä on linkki suoraan siihen videoon, ja voitte katsoa sen videon sitä kautta tai jakaa sen teidän tiimille, että hei, voitte valmistautua katsomalla tämän videon. Nämä kaikki videot on noin 5 minuutin mittaisia. Niistä noin 2-3 minuuttia on se esittely, ja sitten 2-3 minuuttia on tavallaan tämän niin kuin esimerkkikeissin purkaminen. Et pelkästään sekin, että katsotte sen 2-3 minuuttia näistä videoista, niin se taas auttaa teidät pääseen kartalle, jos teette tätä duunia vaikka muutaman viikon tai muutaman kuukauden päästä. Mutta tämä oli siis tämä kunnianhimoon liittyvä keskusteluaihio tai työkalu. Ja tässä lähdetään siis kysymään sitä, että missä me ympäristövastuullisuuden näkökulmasta, missä me ollaan nyt? Ollaanko me siellä meet the bar tasolla, tehdään se, mikä on pakko? Ollaanko me jo mietitty sitä, miten ympäristövastuullisuus integroidaan meidän liiketoimintaa? Ollaanko me kyetty luomaan kilpailuetua ja viestimään siitä oikealla tavalla, tai ollaanko me jollain transformatiivisella tasolla luotu uudenlaisia kiertotalouden tai muita vastuullisten liiketoimintamallien, vastuullisiin liiketoimintatapoihin pohjautuvia liiketoimintamalleja? Ja se, että missä ollaan nyt ja minne me halutaan mennä, missä me halutaan nähdä itsemme 3-5 vuoden päästä, sen jälkeen kun näitä toimenpiteitä on tehty, ympäristövastuun näkökulmasta. Entä sosiaalinen vastuu? Entä taloudellinen vastuu? Et voi olla esimerkiksi, että Lunette voisi nähdä itsensä, että he ovat tuolla
tavallaan ympäristövastuun, enkä taas halua pistää heidän suuhun sanoja, mutta he voisivat nähdä, että he ovat tuolla transformatiivisella tasolla ympäristövastuun osalta jo sinällään sillä ydinbisneksellä. Varmasti kehitettävää, mutta ovat kuitenkin tavallaan suhteessa niin kuin toimialaan yleisesti ovat transformatiivisella tasolla. Ja ehkä se sosiaalinen taso on se, missä sitä niin kuin aitoa kilpailuetua vielä voidaan tavoitella ja luoda sitä aitoa transformatiivisuutta. Ja siellä ehkä sen takia ne siihen, missä me ollaan suhteessa meidän kunnianhimoon, on vielä sitä matkaa taitettavana. Ja se voi olla, että sen takia että tämä ajaa siihen, että strategiset päätökset liittyvätkin siihen, miten me viedään sosiaalista vastuullisuutta erityisesti eteenpäin, koska siellä on niitä voittoja enemmän vielä kerättävänä. Ja sitten on tietysti taloudellinen kestävyys. Puhuin aikaisemminkin tästä, että vastuullisuus, kestävyys, sustainability on vähän molempia. Ja me puhutaan helposti Suomessa jommasta kestävyydestä ja vastuullisuudesta. Vastuullisuuteen liittyy hyvin usein tämmöisiä niin kuin moraalisia, eettisiä näkökulmia vahvemmin. Ja sitten taas täällä talouden ja sitten kestävyyteen ne eivät liity niin paljon. Mä tykkään käyttää vastuullisuutta terminä enemmän, mutta tässä talouden puolella se voi olla, että me puhutaan helpommin kestävyydestä tai jatkuvuudesta. Ja mä luulen, että siinä kaikilla jo ihan luonnostaan se kunnianhimotaso on niin kuin olemassa ja on selkeä. Mutta sekin tässä niin kuin yhtenä niin kuin huomiona. Ja muistetaan, että siihen taloudellisen kestävyyden, taloudellisen vastuullisuuden näkökulmassa voi myöskin olla paljon niin kuin tavoitteita siitä, että mikä on meidän verojalanjälki ja kaikki tämän tyyppiset yhteiskunnalliset taloudelliset näkökulmat myöskin. Ja sitten se varsinainen viimeinen kohta tässä meidän kolmoskappaleessa ja strategiassa on se päätöksenteko. Ja tässä päätöksenteossa me ehdotetaan, että älkää valitko enempää kuin 3 asiaa. Voi olla, että te haluatte tai teille tulee näitä strategisia päätösalueita tai fokusalueita enemmän, mutta mä ehdottaisin, että PK-yrityksellä on rajalliset resurssit, älkää, tehkää niitä ei-valintoja myöskin. Mitkä on ne 2 tai 3 keskeisintä fokusaluetta, johon teidän yrityksessä tulette panostamaan. Ja se, minkä mä oon kanssa huomannut näissä yritysten kanssa näitä työstäessä, on se, että usein itse asiassa, kun katsoo vaikka sitä olennaisuusanalyysiä, niin siellä ollaan menty jo paljon tavallaan semmoiselle pienemmälle tasolle, semmoisille niin kuin toimenpiteiden tasolle siinä analyysissä. Ja sitten kun lähdetään niin kuin katsomaan sitä isoa kuvaa, niin huomataankin, että hei, täällä on itse asiassa paljon asioita, jotka limittyy toisiinsa. Että nämä asiat esimerkiksi liittyy meillä vahvasti tuotteisiin. Ja siihen, että minkälaisia tuotteita me tuotetaan. Tai nämä asiat liittyy meillä tämmöiseen niin kuin lifestyleen, minkälaista lifestylea me tavallaan edistetään tai markkinoidaan tai näin poispäin. Eli hyvin todennäköisesti te löydätte semmoisia vähän niin kuin kattotasoja, niin kuin vaikka Finartella oli hyvin tämmöiset kattotasot kuitenkin, että sinne alle varmasti kytkeytyy paljon asioita, on se työntekijöiden hyvinvointi, on ne perinteiset käsityötaidot, on ne niin kuin, kiertotalouden materiaalien hyödyntäminen. Ja niiden alle sitten liittyy paljon pieniä muita asioita. Mutta pyrkikää avaamaan kaiken, mitä olette tähän mennessä tehneet. Mikä oli se teidän arvoketju, mitkä oli keskeisimmät vastuullisuusimpaktit, mitä löytyisi niistä kriteeristöistä, mitkä oli niitä olennaisimpia asioita olennaisuusanalyysissä, minkälaisia oivalluksia tuli liittyen teidän asiakkaisiin, minkälaisia ne asiakkaat on, minkälaisia näitä vastuullisen liiketoiminnan osatekijöitä tästä tavallaan inspiroiduitteko jostakin, millä tavalla te voitte muokata teidän tarkoitusta tässä maailmassa suhteessa siihen vastuullisuuteen sen mission osalta ja sieltä niin kuin pyrkiä nyt sitten hahmottaa, mitkä on ne 3 asiaa, johon me fokusoidaan. Vähän kuvata auki, että mitä se tarkoittaa ja se mitä tässä on tämä
mikä on tavallaan se impakti, niin tämä on sellainen, te voitte käyttää näitä, edelleen on keskustelun pohja, voitte käyttää näitä ihan niin kuin haluatte. Me ollaan joidenkin firmojen kanssa työstetty niin, että he ovat itse asiassa kirjoittaneet ihan sanallisesti, että jos me päätetään, että meidän strateginen fokusalue on tehdä meidän tuotteista vastuullisempia ja tutkia kiertotalouden malleja, niin sitten on niin kuin niitä, jotka ovat ihan kirjoittaneet, että mitä tämä tarkoittaa ympäristövastuun näkökulmasta, mitä tämä tarkoittaa sosiaalisen vastuun näkökulmasta ja taloudellisen vastuun näkökulmasta. Käyttäkää näitä ihan niin kuin haluatte, mutta vähintään tuossa on niin kuin ajatuksena se, että voitte pistää ihan vaan plussan tai miinuksen tai balanssimerkin sen osalta, että toi asia, että me pyritään tekemään meidän tuotteista vastuullisempia, niin vaikuttaako se positiivisesti vai negatiivisesti ympäristövastuullisuuteen? Vaikuttaako se positiivisesti vai negatiivisesti sosiaaliseen vastuullisuuteen? Entä taloudelliseen vastuullisuuteen? Tämä on niin kuin vaan ajatuksen herättäjä teille siitä, että välttämättä se ei ole niin yksinkertaista, että joku prioriteettialue, jonka te valitsette, vaikka tämä niin kuin tuotteiden tekeminen vastuullisemmaksi, niin se ei välttämättä tarkoita vastuullisuutta kaikilla osa-alueilla. Se saattaa tarkoittaa sitä, että te haluatte tehdä niistä ympäristövastuullisempia, ympäristön näkökulmasta vastuullisempia, käyttää kierrätysmateriaaleja ja muita vastaavia. Mutta se saattaa tarkoittaa teille ainakin lyhyellä jänteellä taloudellisen kestävyyden osalta haasteita, koska se vaatii investointeja. Se saattaa tehdä teidän tuotteista kalliimman, jolloin nyt vaikka ajatellaan tässä meillä sitä mielikuvituksellista puuleluyritystä, saattaa tehdä niistä puuleluista kalliimpia. Ehkä se tekee tavallaan niiden käyttömahdollisuuksista epätasa-arvoisempia sosiaalisesti. Kaikilla ei olekaan varaa niihin. Ja sillä voi olla negatiivisia sosiaalisia impakteja. Eli tämä on tavallaan vaan semmoinen herättely siitä, että huomioidaan ne eri aspektit niissä meidän strategisissa valinnoissa. Se ei tarkoita sitä, etteikö sitä valintaa pitäisi tehdä, mutta pitää ehkä olla kykenevä huomioimaan ne vastakkaiset vastuullisuusimpaktit jollain muilla osa-alueilla, mitä se saattaa tarkoittaa. Ja sitten ehkä miettiä, että miten niitä voidaan välttää tai vähentää, mitikoida. Mutta tämä olisi aika lailla se, että mihin sitten se strategiset päätökset kiteytyy ja tämän osalta niin tässä oli aika pitkälle nyt tämä 3. jakso. Ja nyt iso kysymys edelleen, että hei, kysymyksiä, kommentteja voidaan ottaa äänen kanssa, voitte kirjoittaa tuohon ihan miten vaan, mutta sanoisin, että tuntiin tämä rutistettiin ja tässä on tavallaan nyt se 3. jakson kokonaisuus ja toivon vilpittömästi jälleen, että saatte tästä hyötyä ja voitte käydä näitä keskusteluja teidän yrityksissä läpi. Ja jos ja kun teette näitä asioita, niin jos haluatte, heittäkää mulle sähköpostia. Mä pistän tuohon chattiin mun sähköpostin taas kohta, niin hyvin voitte laittaa mulle esimerkiksi, joku on laittanutkin mulle, että on täyttänyt näitä ja heitän ihan vaan, että kommenttikierrokselle, että miltä tämä näyttää, tuntuuko järkevältä, niin mitä useampi yritys me saadaan rutistettua tavallaan tästä duunista läpi, niin sitä parempi, niin mä tosi mielelläni kommentoin. Mutta kiitoksia. Kertokaa, onko kysymyksiä, kommentteja. Duunia riittää Lauralle, näin se vaan niin kuin tuntuu tässä väistämättä olevan. Toisaalta on aika kivaa duunia, varsinkin kun me ollaan rakennettu tämä vahvasti sellaiseksi, että tämä voisi mennä keskustelevasti läpi sen oman tiimin kanssa, niin toisaalta on semmoista aika virkistävää kivaa duunia, varsinkin jos on kaveri, jonka kanssa pallotella näitä juttuja yhden aamupäivän tai